Kostner, kun 3 luistelijaa on vielä jäljellä. Seuraavana vuoroon tulee sitten pikkiriikkinen, piskuinen Venäjän Julia Lipnitskaja, jolla jo merittejä on, ties kuinka paljon. Hän oli Grand Prix-finaalin 2 komeasti ja voitti muun muassa Espoossa käydyn Finlandia Trofin lokakuussa. Lipnitskaja, nuorten maailmanmestari ja hopeamitalisti ensimmäisissä naisten arvokisoissa. Ja näin aloittaa Julia kolmoisluts kolmoistulppiyhdistelmällä. Häneltä kyllä koko repertuaari löytyy ihan siinä ihan vaikeimmissakin elementeissä. Kaksoisaksen hieman tulee huonosti alas, ei saa siihen yhdistelmään. Ehkä se nähdään sitten sen sijaan jossain toisen hypyn perässä. Niin, tuo oli hänen 3 hypyn yhdistelmän paikkansa, mutta sen voi tehdä myöhemminkin. Tässä on näitä Julian eräitä vahvuuksia, eli juuri nämä keveät askellukset ja niihin helposti näiden erilaisten notkeusasentojen liittäminen, koska häneltä kyllä tuo liikelaajuus löytyy. Kolmoisflippi rutiininomaisesti. Ja kaksoisaksel kolmoistulppi. Siinä Julia käyttää toisen kolmois-kolmoisyhdistelmänsä. Vaikeutta löytyy. Ja kolmoisritti. Ja tässä näitä aivan ainutlaatuisia notkeusasentoja ja kolmoissalkkov siihen perään. Ja kolmoisluts ja sinne Julia sitten saa tämän 3 hypyn yhdistelmän lisättyä. Ja tässä aivan Julian oma. Kukaan ei kyllä näin syvään pääse tässä Biellmann asennossa. Aikamoisen vastauksen antaa kyllä Julia kilpakumppanilleen. Täydellinen ohjelma. Täydellinen ohjelma. Kyllähän sen tietää. Ja kuinka mones kerta tällä kaudella Julia Lipnitskaja tekee kaiken, minkä hän osaa. Hän on vielä nuori tyttö ja jos Karolina Kostnerin uraan verrataan, niin kun nostan nämä 2 biograafipaperia rinnakkain, niin toisen kohdalla on arvokisoja läjäpäin ja mitaleja jo tullut ja toisella on ensimmäiset Euroopan mestaruudet juuri nyt
tässä päätöskiitoksissa menossa. Yksi asia, joka nousi mieleeni tässä Lipnitskajan upeassa, komeassa luistelussa, että tuo akrobatia, tuo tekninen osaaminen ei liikuta katsojaa. Se ihastuttaa ja ihmetyttää, mutta mikä liikuttaa taitoluistelussa, se on nimenomaan sen musiikin tulkinta liikkeellä. Ja sitä ei opita heti, vaan se opitaan vasta vuosien saatossa. Ja se pitäisi voida arvioida ehkä vielä selkeämmin tuossa osa-alueessa ja arvottaa eri tavoin. Tämä on vaikea tehtävä saada sellainen arviointi, että tuo kyseinen kokemuksellinen, vaikuttava, taiteellinen vaikutelma, se vanha taiteellinen vaikutelma näkyisi jossain. Mutta tämä rotaatiotekniikka on ainutlaatuista. Totta, ja kyllähän Julia on aivan erityislahjakkuus tähän lajiin, että löytyy hypyt aivan uskomattomalla varmuudella. Ja sitten juuri tämä liikelaajuus, myös piruettitekniikka on ihan uskomattoman hyvää. Mutta niin kuin sanoit, niin mielenkiintoista on nähdä, miltä Julia näyttää 5-10 vuoden päästä. Millä tavalla se sitten ikä tuo siihen sen, mikä ehkä tästä vielä puuttuu. Toivottavasti Karoliina Kostnerilta samanlaista syvää tulkintaa, mutta mitä arvelet suhteessa Sotnikovan pisteisiin? Vaikea sanoa, kyllähän tässä taas vaikeutta oli enemmän. Juuri näin. Ja olihan tämä täydellinen onnistuminen. Että ei virhettä. Ja molemmilla muilla sekä Kostnerilla että Sotnikovalla oli pientä haparointia. Kyllä näitä on vaikea arvottaa ritirinnan. En osaa myöskään nähdä. Räjähtäisiköhän pankki Ei kaukana. Joo, räjähtää. Räjähtää. 209 pistettä, aivan käsittämätöntä, mutta tämä johtuu siitä, että arviointijärjestelmä on sellainen, että vaikeat hypyt tuovat nuo pisteet ja noiden piruettien tasot ja kaikki tuovat pisteet ilman muuta. Ja nuo osa-alueet eivät riitä nostamaan tässä tapauksessa, kun näin paljon osataan. Nyt hän lähtee jo liian aikaisin pois tuosta Kissenkraj kulmauksesta. Huikeat pisteet, Julia Lipnitskaja 209 pistettä.